Täällä on vaan tämmösiä parkkipaikka- ja mittaratakylttejä. Mä tarvisin nyt semmosen kyltin, missä lukisi vaikka, että Ylivieskan ABC, tervetuloa. Tai Ylivieskan S-Market tai K-kauppa. Tervetuloa, myymme kuivia sukkia. No mennään varpaan takajäässä. Muuten on niinku tosi jeppis. Mutta nämä mun kengänlämpärit tai varpaan lämpärit, niin ne on muuttunut jonkinlaiseksi vettä imeväksi pesusieneksi. Ne ei niinku ainakaan lämmitä. Sitten mulla on vanha kunnon muovipussit-systeemi. Sillä pysyi eilen sukat ihan kuivana. Oli tosi hyvä. Sitten ne oli välillä poistua, kun mä tepastelin huoltiksella sukkasilteen, niin tuntui, että mä oon onnistunut vaan tökkiin reikiin niihin muovipusseihin. Ja, et näistä tämän päivän pienemmistä sateista, niin ne litinä lotina käy tuolla. Tosi kylmältä tuntuu. Joo, toi meni kivasti toi. Mikä olisi parkourin pätkä siinä. Aamulla tietysti oli vähän takkusta, mutta kun saa itsensä hereille ja silleen, niin. Se oli niinku kivaa pätkää. Siistiä ajaa. Kulki hyvin. Vetäsin pizzan siinä. Missä se oli? Kälviellä, joo. Keskusteltiin paikallisten kanssa, että mitenkä siellä oli käynyt ja mitenkä ei. Joo. Hyvää pizzaa oli. Ja siitä piti olla vaan pieni heitto tuohon Ylivieskaan, mutta ei se perhanaan Ylivieskaan nyt tuu, vaikka kuinka koittaa polkea. Se söi loput pullat äsken pois ja nykäsin ton hätävaran Red Bullin. Ei sitten mitään vaikutusta, ainakaan itse huomaa. Olisi vähän pienempää sisään välillä. Tää on aika silleen niinku monotonista. Just tää osa Pohjanmaata. Ainakin just nyt. Onhan se niinku helppoa ajettavaa. Tässä olisi sulle valkoinen viiva. Anna mennä. Joo. Jotenkin kelaili, että tässä olisi ollut saumat päästä pikkusen lähemmäs Oulua. Mut voi olla kyllä. Enpä tiedä. Vois koettaa tänään ajoissa nukkua ja sit semmoista tekijähenkilöiden suosimaa aikaista aamulähtöä. Vähän himottelin sisällä nukkumistakin, mutta se olisi vähän ollut niitä niinku Oulun lähellä niitä keimejä. Kai täälläkin jotain kämppiä jo vois tutkia. No, pitää palata asiaan, kun pääsee tonne, räplää puhelin tonne Ylivieskaan, jos mä sinne nyt pääsen. Aika jyrkkää tämmöstä ylä-alamäkeä on niinku fiilismeiningit. Ensin on ihan sika hienoa. Sitten kaikki onkin ihan pyypystä yhtäkkiä. Mä en tuu ikinä pääsee mihinkään ja en ehdi kilpparille ja myöhästyn maitojunastakin ja moukkaan polkupyörän ja sitä etsiessä puren itseäni pohkeeseen enkä pysty yhdellä jalalla pomppimaan ihmisten ilmoille. Kauheita juttuja. Pääsinpäs. Oi veljet, mikä puristus. Sitten tehdään vähän randolimpparia. Suolaa. Menee tänne
pohjalle. Tää ehkä kuuluisi olla kolaa, mutta se ei nyt oo. Sitten vaan sekaisin. Tulee ihanaa. Tällä on monta kovaa ajokoiraa tuotu takaisin sieltä aivan Manalan porteilta. Oi. Täällä parveilee muitakin kuskeja. Molemmathan on YouTubesta tuttuja. Voi harmi kun ne nyt vilkuttaa. Olisipa hienoa. Hymyillä nyt vähän kun sä oot YouTubessa. Mitä? En yhtään. Ei yhtään mitään. Ei vähän. No ei se olisi kyllä näkynytkään. No sitten vähän. Kerrotaanko me kuitenkin, että kuka siinä menee? Ei. Ei kerrota sitäkään. Ei kerrota sitäkään, kuka kuvaa. Mysteerinen pyöräilijä, jonka pongasin huoltoasemalta. En täällä näe mitään. Yllätys, pimeetä. Venakkaas hetki. No niin, moi taas. Mä oon Mikon pää ja mut on valaistu tosi hyvin. Ja niin. Joo. Niinku höpöttelinköhän mä jotain tuolla huoltiksella varmaan, mutta nipsahdin todella tehokkaasti tuossa äskeisellä lekillä. Ei se ollut kuin... No, ei se ollut paljon. 60 tai jotain. Ei mennyt, ei millään. Kaikki mietii. Joo, mä oon varmaan kipeen. Varmaan jarrut hinkkaa. Mut kyllä se varmaan liian vähän unta ja liian vähän evästä ja varmaan liian vähän vettäkin. Nekin saattaa jo kaikki kolme yhdessä pistää hitaalle. Sitten tein niin radikaali päätöksen, että otin tuosta aika läheltä muutama 10 kilsan päästä kämpän ja sinne yöksi. Nyt on niinku toivottavasti ohjelmassa käänteis Orbison eli Reverse Roy. Eli ei todellakaan ajeta koko yötä, vaan nukutaan niin, että nukutaan vaan. Toivottavasti paljon muuta. Toivottavasti maailma on erinäköinen huomenna. Nyt tää iltavuoro on ollut niinku, ja tuohon huoltikselle oli niinku sellaista, että mulla ei ollut varmaan niinku, tai siis ei ollutkaan tasan yhtäkään molekyyliä dopamiinia enää kropassa. Se kulki se pyörä eteenpäin pelkästään semmosella oman pään sisäisellä henkisellä väkivallalla ja ei se nyt ihan hirveän kivaa pidemmän päälle. Ei varmasti, ei dopamiinia. Katoin vielä huoltiksen peilistä, niin ei näkynyt yhtään. Joo. Pitää vähän nukkua välissä. Kyllä se siitä. Joo. Näillä mennään. Nyt jatkuu Miksan heavy karaoke. Laitan nappeihin Mokoman kurimuksen ja
Kohta kyllä kaikkia metsän eläimiä ja muita pohjalaisia pelottaa, kun mä täällä hoilotan ja kaahaan ainakin 20. Heti joku koira tuo hermostuu. Ei tässä mitään. Otetaan rauhassa. Juu. Ehkä mä oonkin ihan hiljaa. Tuttu mesta. Tampere, Oulu, Tampere, Revetiltä. Jotkut on saattanut nähdä video. Kato. Onhan täällä muuten. Tossa on jonkun etukiekko ainakin venaamassa. 050.